Isot herrat, isot ovet. Näin se kuuluu olla. Peuranliha. Eikä villisikamies. Sikamies. Sika. Mihin mä tän joulukuussa heittää? Mihin sä haluat sen? Tähän Heitä. talon ulkopuolelle. Viet sä joulukuusta talon ulkopuolelle yleensä. Idiot, tyhmä idiot. Tää käy. Käy tonta vähän. Ai vittu. Ei tää blokkaa moi. Oi vittu. Yes. Rightly. Oho. Ai siellä on Asia. tuossa näköinen. Tää on niinku Black Forest. Oho. Kuveri. Get your ass, boy. Makkara seasoni vähän tislee. Puutetaan se makkara siis, niin mihin enää oloa sille väännäksi, no se oli sopivasti. Mulla on vielä 53 sekuntia. Onko? On. Ui jumaa. Pikkusikkaa. Sikkaa, vittu vois alkaa Ne mätkin. ei pääse tästä, koska tässä on yksi pilari. Kova ei. Jep. Ui. Eihän lähtenyt. Kun mä oon vähän yllättynyt, että tässä pelissä ei oo karhuja. Tää oli se meidän keskustelu, se ei ollut joskus ennenkin. Joo. Jäpä on gay. Mutta pöytty. Sä tiedät. Oi! Melkein tuli päivä, mikä päivä onkaan kuolema. Oli lähellä. Tää kyllä tää itse Niin. sano vaan. Sano vaan. Mitäköhän aseita meidän kannattaa nyt, että kuopari tuli sinne. Tästä kyllä uidaan yli minä veneellä on. Okei, mistä ei toimi? Abort mission. Me figure autotaan se itse. Jep. Se on ihan merta se. Joo. Netti. Tässä vaiheessa. Jaha, tuo oli liian jyrkkä sitten. Juoskaa peuratti. Taisin takaisin, mutta kun se on niin helvetin. Riimukivi. Pakkasen kokkaa jossain vaiheessa. Ei se voi olla loppuuttomiin mennä tää meriin. Kokko jossain vaiheessa. Se kokko takaisin päin. Äijä lähti uimaan. Ei näytä koukkaa. Ei tuolla, tossa vasemmalla ihan varma. Oikeesti. Oikeesti. Oho, siinä on iso aalto. Herra On iso jumala. aalto. Viekö se minutkin mukana tästä? Katot. Ei taida. Joo ei. Ei yritän laimeeta. Se on se kohta koukko. Katkaa. Vadelma, hunaa ja paistettu peuradi. Kato, se on se, joka meillä on nähty. Okei, tonne Katos, meidän kun- pitää mennä. Niin. Kukas tänne on haudattu? Mä sanoin jopa, että oispa myrsky, koska me ei pystytä seisottaa yhden kiveen päälle ennen. Ei saatana. No, please. Vittu. Vittu, ei sekin pitänyt uida tosta yli. Pitänyt mennä sinne Ei oo vittuun pitänyt veneen. alkaa testaamaan vaan. Puteja. Brute season. Möllä. Vittu mun ööstä. Come on, me. Sitten mennään. Pysty vielä. No, neipä. Hyvää huomio. Nice. Ei tippu. Oha. Aika siinä. Lähettää. Mm. Märkä. Märkä. Ette vittu varmasti nähnyt mua. On porkkana. Niin, eikö menty- Meni. Tää on kivi. Porkkana siemani. Tulee makkara siiseni taas. Piste. Terve. Terve. Ja, Kuinka vittu sinä oot? Tässä olisi kuule frisbeegolf-rataa suorastaan. Hei, sinne avaariin pitää lähettää. No, Mitä sinä teet? Ah. Saatko pasku? Jeesus. Oi vittu!
Ui vittu! Siis onks mä nukkumassa vai niinku istunko mä tässä? Miten sä nyt meinit? Great. Mikä oli? Sori, meni ohi se. No, Mitä sen Ne. löytyi se yksi. Tää se puhuu. Mä oon vähän kovempi äijä kuin Jes. Vittu tää vittu. No, otetaan muuten kaikki nyt. Mitä onks ne ikinä sanonut edes mitään hyödyllistä meille? No eipä oikeesti. En mä usko, että mä oon ikinä oikeastaan lukenutkaan niitä sen alkuperinkään. Miksi? Mikä keissi, häh? Mitä? Miksei? Tässä sitten. No hui. Saanko sanoa loppu? Forest, 5-2. Liska 1 oli mun lempiluku. Juoks! Mikä? Mikä? Mä aloin biisiä vähän. Sä oot märkä, idiootti. Hirven sortaja. Saa kyllä huomaa. Iskun saaja. Kyllä. Isku mitä? Vuoneen sä tuli loot. Sakka. Mitä? Loot. On meillä päitä. Päitä meillä on. Missä yhtä. Katsotaan miten loot. Tommi kilpi näet. Kova. Sä et oo tämmönen brute-tyyppi niinku mä. Sä oot tämmönen pussy ass boy. Lopettaa tönymisen. On vitun tyhmä. Vittu. Se on se yhden tähän runkkari. Tapetaanko tää nyt yhdessä? Rölli, mutta ei tullut rölli. Let's go. Let's go. Lintu. HK, jep. En oo pitkään aikaan nähnyt Mitä vittu? Pitkään aikaan nähnyt. Pääsemme kävelemään. Käy sen koko mikä monsteri tuolla yksi, mutta se oli vaan siinä. Idiot, tyhmä idiot, kun et tiedä nyt nimeä idiot, tyhmä. Mä näin se jakso sua.